Hallituksen strategiapäivä oli tulossa. Miten saada siitä todella iskevä? Toimitusjohtaja Tomi pohti Rautaisen logiikan päivälle. Ensin esitellään strategiamatkamme, sitten katselmoidaan markkinapotentiaali ja valitut kasvusegmentit. Näytämme 3 asiakkuuskeissiä ja strategian seuraavat suuret stepit. Lopuksi käydään läpi numerot, jonka strategia tuottaa. Tomi päätti pyytää 7 ykkösosaajansa pitämään esityksen. 4 viikkoa ennen hallituksen kokousta pidettiin kick-off. Kukin sai tehtäväksi kirjoittaa esityksensä narratiivin yhteiselle digitaululle. Välitsekissä narratiivit katselmointiin yhdessä. Tämän jälkeen luotiin esitysmateriaali, viimeisteltiin se ja harjoiteltiin yhdessä. Minusta tämä oli niin hieno juttu. Ensin liiketoiminnan logiikka ja sitten vasta numerot, ei päinvastoin. Arvaa, nostiko prosessi ymmärrystä ja arvaa, oliko porukka motivoitunut. TJ Tomille voitto.